ole rohkea. Minä tykkään, minä tykkään. Jossa karku ja itkeää. Joka plastik. Ja tykkällä nauraa. Ja sanon heippa ja lähty pois. Minä tykkään kara, olen Ronaldo, olen kaksi. Minä oon, rohkea oon. Minä oon, Ronald. Minä oon, 2V. Mamma! Ja tykkään itkeä ja keinua. Ja nauraesta. Kaaduin aina hiekalle keinusta. Näytän yhden tippumisen minulle. Ronaldo!